Olen Marko Virta, maatalous-, metsä- ja tieteellisestä tiedekunnasta Helsingin yliopistosta, mikrobiologian osastolta. Olen mikrobiologi. Mikrobiologia on laaja tieteenala ja siihen kuuluu bakteerit, sienet, arkeonit, alkueläimet ja myöskin virukset. Kaikki nämä otetaan mukaan, niin saadaan aika iso kokonaisuus, jota on ehkä vaikea hallita. Ihmisen kiinnostus mikrobeihin on lähtenyt tietenkin sairauksista. Ja meidän ymmärtämys mikrobeista on myös paljon peräisin sairauksien ymmärtämisestä. Nyt tarkoitan tällaisia perinteisiä tartuntatauteja. Nyt on ymmärretty, että edes sairaudessa niin nämä perinteiset tartuntataudit on vain osa mikrobien aiheuttamia sairauksia. Ja monet sellaiset sairaudet, mitä ei aiemmin ymmärrettykään, ymmärretään nykyään olevan mikrobien aiheuttamia. Mutta toisaalta mikrobit vaikuttaa meidän elämään paljon monella muullakin tavalla. Mikrobit pyörittää ekosysteemejä. Ekosysteemi voi olla maapallo tai ihmisen elimistö tai jotain muuta. Tässä meidän mikrobiologisessa ymmärtämyksessä on nykyään käynnissä aikamoinen vallankumous. Ja se on ollut käynnissä ehkä parikymmentä vuotta. Tähän liittyy merkittävässä osassa menetelmien kehittyminen. Erityisesti geeneihin perustuvat tutkimusmenetelmät on saanut meidät ymmärtämään ihan eri tavalla mikrobien roolin tässä ekosysteemin pyörittämisessä. Mikrobeilla asiat on yleensä paljon yksinkertaisempia kuin vaikka ihmisellä. Mikrobit, jos niillä on jonkin ominaisuuden tuoma geeni, niin silloin niillä on se ominaisuus. Mikrobit ei esimerkiksi samalla tavalla pysty oppimaan niin kuin ihminen. Ja tähän geeniin liittyy myös sellainen asia, että mikrobien normaalia elämää on vaihtaa geenejä keskenään. Eli mikrobisolu tarvitsee jonkun ominaisuuden, niin se voi hankkia sen ottamalla vastaan geenin toiselta solulta. Ja silloin sillä on se ominaisuus pysyvästi. Se voi tietenkin antaa sen ominaisuuden myös vielä eteenpäin. Yksi esimerkki tällaisesta on vaikka antibioottiresistenssi, jolloin bakteerilla joko on tai ei ole geeniä, joka tuottaa resistenssin jollekin antibiootille. Jos bakteerilla ei ole tätä geeniä ja se joutuu tulemaan toimeen ympäristössä, jossa on antibioottia, vaikka esimerkiksi antibioottihoidon aikana ihmisen elimistössä, bakteeri voi hankkia geenin joltakin toiselta bakteerilta, jolloin se pystyy elämään antibioottihoidosta huolimatta. Ja tämähän on tietenkin ongelma siinä mielessä, että jos antibiootti ei enää tehoa taudin aiheuttajiin. Mikrobien toiminta näkyy yleensä meille kemiallisina reaktioina. Eli siinä mielessä sisällöt voisi rakentaa ainakin kemian ja biologian yhteistyönä. Muita tärkeitä asioita olisi esimerkiksi kotitalous ja fysiikka. Monet kotitalouden ilmiöthän on kemiallisia tai mikrobien aikaansaamia, niin kuin vaikka ruoan pilaantuminen. Toisaalta mikrobien rooli keskeisissä tapahtumissa tulisi käydä läpi. Oli jo puhetta tästä, että mikrobit pyörittää ekosysteemejä. Yksi tapa näiden pyörittämiseen on alkuaineen biogeokemialliset kierrot. Näitä on esimerkiksi hiili, typpi ja rikki. Nämä on myös ravinnealkuaineita. Tähän liittyy myös ravinteiden kierrätys, joka on taas osa kiertotaloutta. Tähän kiertotalouteen liittyy ja ravinteiden kierrätykseen myös jäteveden puhdistamot ja bioenergian tuotanto. Monet bioenergian tuotantomuodot perustuu mikrobien hyväksikäyttöön. Yksi asia, mikä olisi syytä käydä läpi, olisi mikrobien vaikutus ihmisten terveyteen. Tämä on sellainen hyvin aktiivinen tutkimuskohde ja me ei oikeastaan vielä ymmärretä, että miten mikrobit vaikuttaa ihmisen terveyteen. Me ymmärretään se, että mikrobien vaikutus on hyvin suuri, mutta että mikä erityisesti on tärkeää, niin sitä me ei ymmärretä. Ja tämä on semmoinen hyvin aktiivinen ala, mistä tulee paljon uusia tutkimustuloksia, että siinä ihan pysyä mukana siinä, että minkälaisia uusia tuloksia tulee ja mitä ne tarkoittaa, niin se on jopa alan tutkijalle ihan kohtuullinen työ. Luonnontieteellinen ja matemaattinen osaaminen on ihan keskeisiä. Sitten biologia on oikeastaan muuttunut tai muuttumassa tällaiseksi informaatiotieteeksi, joten myös ohjelmointi
tai ainakin ohjelmoinnin perusteet olisi hyvä ymmärtää. Tieteen popularisointi on hyvin tärkeä asia, mutta pitää muistaa, että kun tiedettä popularisoidaan, se tarkoittaa sitä, että asioita yksinkertaistetaan ja niitä myös muokataan sillä tavalla, että asiat esitetään varmempina kuin ne todellisuudessa on. Eli tämä popularisointi ei voi korvata sellaista oikeaa asioiden ymmärtämistä ja osaamista. Sitten pitää tietenkin muistaa myös, että pelkkä luonnontieteellinen tieto ja osaaminen ei saa aikaan sitä, että me voitaisiin ratkaista oikeasti ihmiskunnan ongelmia, vaan siihen tarvitaan myös ymmärtämystä ihmisten käyttäytymisestä ja taloudesta. Itsenäinen ajattelu, mutta toisaalta muiden kanssa yhdessä toimiminen on molemmat myös keskeisiä asioita. Asioiden ja kokonaisuuksien ymmärtyminen vaatii eri alojen tietojen yhdistämistä ja usein myös luovaa ajattelua, mitä voi olla tietysti vaikea opettaa, mutta ne on kuitenkin sellaisia keskeisiä asioita. Tällainen ilmiölähtöinen oppiminen voi koulussa olla sillä tavalla hyvä, että se voi motivoida sellaisia oppilaita, jotka ei ehkä motivoidu perinteisellä opetuksella tai ehkä jopa eivät viihdy koulussa.